kilsaadas mestasta. Ajan oheispatteria. No, oheispatteri 4 rakentipitu. Yläpuolella nyt ilmas. Joo, siis kohdassa. Hittu, onks se kruksilijarannus? Ai, no ohjuksia sai kovasti muille lentää. Tavaraa lentelee reittispyöriin. No joo, mä oon tarvinnut yksi kesken. Ei oo tää voi saada. Perkele, mun naamani on semmos. Eiks se millä mä lasaan nyt? Raketti. Sinne on tulos jannut lisää MI8 tietoa. Missä?
Vihollisen rekka tulos nahoja. Copy. Back to the fire till you have your permission. I've got personnel right there. Voi helvetti, mun polkupyörä tippuu. Yeah, you are clear to engage.